Näin lähtee käyntiin työpäivä Tyyni Detailingilla premium-auton hoidossa Suomen Turussa. Tänään tänne tallille on saapunut tämmönen kiva maasturi BMW X1, mihin olisi tarkoitus asentaa meidän supersuosittu keraaminen kestopinnoite. Tässä tehdään valmisteluita ja pohjatöitä autolle, savestetaan, poistetaan kaikki karheus autosta. Ja myös jokainen kolo ja kohta ja kulma autosta pestää huolellisesti, koska puhdasta valmista autoa on aika paljon kivempi lähteä työstämään, kuin että siellä olisi jotain pinttymää tai likaa vielä jäljellä. Nyt kun auto on kuivattu, niin ruvetaan kiillottamaan sitä. Tässä ei ollut hirveästi mitään isompaa pyörän narmua tai jälkeä, niin lähdettiin ihan yksivaiheisesti hakemaan sitä kiiltoa ja tasaisuutta tähän koko autoon. Sitten kun kiillotukset on tehty, jokainen paneeli käyty rauhassa läpi, niin ruvetaan asentamaan tätä Skyline 3 vuoden superhydrofobista pinnotetta. Eli tää hylkii vettä tosi tehokkaasti sekä tekee puhdistuksesta älyttömän helppoa. Se kuivuu 12 tuntia sisällä ja sitten auto on valmis asiakkaalle palautettavaksi. Tän aika kiva lähteä ajelemaan. Kiitos paljon kaikille. Moro!